Pikkupoika täytti 20. Mä ajateltiin laulaa sille nyt synttärilaulut. Kaikkea te osaa. Nimi on Leppa. Eli Jami. Eli vetäessä. Paljon onnea vaan! Paljon onnea vaan! Paljon onnea Leppa! Paljon onnea vaan! Ja nyt! Näytä sille, oot sä poika! Ihan ronskisti vaan. Aika kesken. Mä liian kesken. Se aivan lössöli äsken. Ja jokainen voi puhua omasta teoriaa. Ja kaikki sieltä. Ja tämän pullon tarjosi Katainen. Väsyttääkö? Väsyttää. Ja paljon. Paljon kello? Kaikki puuro. En mä tiedä. 6 puuroa. Saa. En mä kyllä, mä tyydyn Edi. Ei oo pahan näköistä. Ei oo. Ei niin, mulla on 30. Se syy. On tää hyvä. Auki vaan. Nee. Ei. Sinä vaan saa vähän. Oh. Sylti. Tuleeko aamu mieleen? Se on hyvän näköistä. Totta tuoli. Tää mennä istua tuolla. Mikä toi? Lähettekö Fabio mennä? Eiku tuolla se on. Tää on keskustelemassa meidän kanssa. Mitä se meinaa nyt tehdä? Sitten on tullut nyt on puuro. Ja hengailu se pari tuntia taas. Himaa. Himaa. Avaan läppärin. Istahdan pöntölle. Kirjoitan, että on kotiutunut. Mä varmaan. Se haluaa. Nolla föörä, nolla. Meni jo väärin. Jos sä osaat. 4, aivan. Syy. Se on muuten, eikö se ole 7? Sun pitää itse tietää, muuten sä et saa sitä. Venä. Sä voit joko näppäillä sen puhelimeen ja koittaa soittaa ja katsoa, että soiks mulla. Se on 6. Siuutta niin. Mikä se oli sun Meidän numero? Seppomme juuri Mikä sun numeros päässyt oli? lukiosta pois. Mikä sun numeros oli? Mikä se numero oli? Syy. Ei tää hyvältä. Se on 6. Ei oo. Huono. Jos nääkin. Ei, luettelepa numerot 1-8. Enkä luettele. Mä pääsin keskipitkän oppimaan ruotsista läpi ja riittää mulle. Ja vituuks mennä? Et osaa laskea 10 ruotsia. Se on 7. Joo. Ai jaa. 2. Ihan hyvin mennyt tavallaan. Ihan asiallista toimintaa poliisilta ja Ei jumalauta. toimii ihan hyvin. Ehkä vähän pettynyt olin siihen Tattiksen osuuteen, kun ihmiset lähti ennen aikoja ja sitten me päätyi T-barille, minne ei saanut mennä. Ja sitten lähti vähän lapasesta, ne oli vähän suuttuneita siellä. Muuten mennyt oikein mukavasti. Vähän sato, mutta ei haittaa juuri ollenkaan.
ollut ihan kiva. Nyt istutaan Rusaisellillä, kello on 4:45 aamulla, puurot on syöty, maito juomatta ja tästä kotiin vissiin Likosen mukaan virpomaan ennen kuin se mutsi herää. Onko Sepsulla jotain lisättyä? Ei mun mitään tässä kummempi. Pitää suljettu käsiäänestys siitä, että haluuks nämä ihmiset kaikki lähteä tästä kotiin, jos enemmistö haluaa lähteä kotiin. Prosentteja tässä olla sanoa, koska voidaan Faabion kanssa katsoa, että onko sitten enemmistö, päästäänkö me lähteä himaan. Niin lähdetään joko himaan tai sitten keulitaan rusaa ympäri ja lähdetään himaan. Näin. Suljettu käsiäänestys on pidetty ja lopputuloksena on se, että kaikki osallistujat olivat niin koomassa, että eivät pystyneet nostamaan kättä missään vaiheessa, joten päätimme tässä suuren raadin läsnä ollessa, että lähdetään himaan. Näin. Kiitos, näkemiin.